Päihdeterapeutti ja muusikko Jussi Kinnunen, miten häpeä ja päihdeongelmat kytkeytyvät yhteen? Mulla on semmoinen käsitys, että ne liittyy hyvin vahvasti toisiinsa. Että ne sekä aiheuttavat liiallista päihteiden käyttöä, mutta myös siellä voi olla myös taustalla ikään kuin laukaisevana tekijänä myös häpeä. Että häpeään myös aletaan juomaan. Työskentelet myös yhtyeiden kanssa, sellaisten yhtyeiden, joissa päihteet aiheuttavat ongelmia. Millaisia rooleja orkesterien jäsenet ottavat näissä tilanteissa itsellensä? No siellä on aika tyypilliset niin kuin päihdeperheen roolit, sielläkin näkyy siellä bändeissä, niin kuin missä tahansa työpaikalla. Mutta tietysti siellä niin kuin se tyypillisin ehkä on semmoinen huolehtija tyyppi, siellä tulee yksi. Sitten siellä on tietysti niitä semmoisia niin kuin kanssakulkijoita, mitkä ehkä, millä saattaa olla myös jotain omaa problematiikkaa sitten yhteisesti sanattomasta sopimuksesta, että sä oot sotkenut sanoihin. No, mutta siis että sanaton sopimus siitä, että salaillaan ja peitellään sitä probleemaa, mikä saattaa olla myös oma problematiikka. Ja yhtä kaikki nämä erilaiset roolit saattaa mutkistaa sitten tätä kuviota vieläkin enemmän. Joo, tai mä en tiedä, että mutkistaako ne, kun ne on aika sellaisia niin kuin, että ne vaan syntyy sinne. Niin kuin, mutta joskus se myös sitten se huolehtija voi olla just se, joka myös sitten niin kuin hoitaa sinne ammattilaisen paikalle. Että sen asian saisi purkaantumaan ja jollain tavalla tehtyä sille probleemalle jotakin. Kiitos Jussi Kinnunen. Kiitos.